Tässä videossa kerrotaan vatsan alueen leikkauksen jälkeisestä kuntoutumisesta vuodeosastolla. Leikkauksen jälkeen aloitetaan kuntoutuminen, johon sisältyy liikkuminen ja hengityksen tehostaminen. Pyri viettämään paljon aikaa pystyasennossa, esimerkiksi istuen vuoteen reunalla, tuolissa tai kävellen osaston käytävällä. Vuoden lepo leikkauksen jälkeen ilman lääkärin määräystä on haitallista ja altistaa leikkauksen jälkeisille komplikaatioille. Leikkauksen jälkeen on tärkeää huolehtia riittävästä kipulääkityksestä. Pyydä tarvittaessa lisää kipulääkettä, jotta pystyt hengittämään syvään, tekemään hengitysharjoitukset, yskimään ja liikkumaan. Vatsalla olevan haavan vuoksi vuoteen laidalle nouseminen tapahtuu leikkauksen jälkeen kylkimakuun kautta. Leikkaushaavan suhteen ei ole väliä, kummalta puolelta vuodetta nouset. Ensimmäinen istumaan nousu tehdään aina valvottuna. Huomioi asennon vaihdoissa kaikki letkut. Jotta näet kaikki letkut ja helpotat istumaan nousua, ota aina ensin peitto pois päältäsi. Vedä polvet koukkuun ja käänny lantiota nostamalla kylkimakuulle. Siirrä jalat sängyn reunan yli. Työnnä käsillä etukautta avustaen itsesi istumaan. Leikkaushaavojen ja mahdollisen kivun vuoksi ensimmäisten viikkojen aikana on hyvä nousta istumaan kylkimakuun kautta. Pue aina jalkineet ennen seisomaan nousua tai liikkeelle lähtöä. Ensimmäinen kävelykerta tehdään aina valvottuna, ellei sinulle anneta lupaa lähteä omatoimisesti liikkeelle. Ennen kuin nouset seisomaan, tarkista, että kaikki letkut ovat kiinni rollaattorissa tai liikuteltavassa tippatelineessä. Seisomaan noustuasi kuulostele aina ensin vointiasi. Mikäli pahoinvointisuutta tai huimausta esiintyy, älä lähde liikkeelle itseksesi, vaan pyydä apua hoitohenkilökunnalta. Kävely edistää toipumista. Se tehostaa verenkiertoa ja hengitystä ja näin ollen ehkäisee leikkauksen jälkeisiä komplikaatioita. Kävele hereillä ollessasi 2 tunnin välein, aluksi rauhallisella vauhdilla. Toipumisen edistyessä ole entistä aktiivisempi osastolla. Kävele useammin ja istuskele tuolissa. Tärkeintä on säännöllinen liikkuminen. Lyhyetkin kävelymatkat edistävät kuntoutumista. Ole enemmän jalkeilla ja istuma-asennossa kuin vuoteessa. Voinnin salliessa voit liikkua myös osaston ulkopuolella. Mikäli kipu estää sinua liikkumasta, on tärkeää pyytää hoitajaltasi lisää kipulääkettä. Pullopuhallus on hengitysharjoitus, joka perustuu vastapainepuhallukseen. Vesi toimii vastuksena, joka avaa kasaanpainuneita keuhkorakkuloita. Puhallettaessa letkuun ilma pääsee liman taakse, jolloin lima irtoaa ja sen voi yskiä pois. Tällä menetelmällä tehostetaan keuhkojen tuulettumista ja avustetaan liman irtoamista hengitysteistä. Jotta saat hengitysharjoituksista mahdollisimman tehokkaat, istu ryhdikkäässä asennossa, jalat tukevasti alustalla. Aloita hengitysharjoitukset syvällä sisäänhengityksellä nenän kautta. Laita letku suuhun ja purista huulet tiiviisti letkun ympärille. Puhalla letkuun tasaisesti ja ponnekkaasti niin, että vesi poreilee. Toista puhallus 10 kertaa. Tee 2 kertaa 10 puhallusta 2 tunnin välein valvellaoloaikana. Hengitysharjoitusvälineitä on useita. Kuvassa on erilaisia puhallusharjoitusvälineitä. Niillä harjoittelu tapahtuu, kuten pullopuhallukset, eli 2 tunnin välein ja 2 kertaa 10 puhallusta. Hengitysharjoitusten jälkeen kokeile aina yskimistä. Leikkaushaavat kestävät ponnekkaan yskimisen, kunhan tuet niitä kunnolla tyynyllä tai käsillä. Liman irtoaminen edistää keuhkotuulettumista ja ehkäisee keuhkokuumeen syntymistä. Helpota yskimisestä aiheutuvaa kipua painamalla tyynyllä leikkaushaavaa vatsalla. Ennen yskimistä hönkäise voimakkaasti. Hönkäisyllä lima siirtyy lähemmäksi henkitorvea, jolloin sen yskiminen on helpompaa. Yskiminen leikkauksen jälkeen voi tuntua kivulialta, mutta kivut pitää olla niin hallinnassa, että yskiminen on mahdollista.
Mikäli yskästä irtoaa, sylje se pois. Ota kengät pois jalasta. Laskeudu kyljen kautta takaisin vuoteeseen, pitäen molemmat kädet vartalon etupuolella. Laske poskesi tyynyä vasten ja nosta samanaikaisesti jalat vuoteeseen. Lopuksi rullaa itsesi selällesi. Leikkauksesta toipuminen vaatii aktiivisuutta. Hoitohenkilökunta auttaa tarvittaessa kuntoutumisessasi ja ohjaa toimintaa leikkauksen jälkeen, jotta tiedät mitä tehdä. Ennen kotiin lähtöä sinulle annetaan liikkumiseen liittyvät kotiohjeet.